Kasvojen ensimmäiset ikääntymismuutokset ovat tavallisesti kasvojen volyymiin, sen vajaukseen tai laskeutumiseen liittyviä. Mukana on samanaikaisesti ihon ikääntymiseen liittyviä muutoksia. Ensimmäisenä tavallisesti huomataan iholle ilmaantuneet ihojuonteet sekä volyymin vajaus alaluomien alapuolella, kyynelluurien muodostuminen, nasolabiaalipoimujen syventyminen sekä leukalinjan pehmentyminen. Myös kulma-alue laskeutuu ja suupielen alapuolelle muodostuu alaspäin vetävät juonteet. Yleisilme saattaa siis olla väsyneempi kuin mitä toivoisi tai minkälaiseksi itse oman olotilan kokee. Näihin voidaan vaikuttaa kevyemmillä hoidoilla, kuten erilaisilla pistoshoidoilla ja rasvansiirrolla, säilyttäen samalla luonnollinen ulkonäkö. Monelle itselleen ja myös meille plastiikkakirurgeille tämä luonnollinen ulkonäkö on hyvin tärkeää. Tavoitteena usein on sellaisen ulkonäön ylläpitäminen, missä itse viihtyy parhaiten.